Arto Puska Maritimilta tervehdys. Tällä kertaa haluaisin esitellä teille meidän uutukaisen aurinkopaneelimerkin, joka on ranskalainen Unisan. Unisanilta löytyy paneeleita joka kokoon eri wattimäärillä, eri tasoisia paneeleita myöskin, jokaiselle sitten käyttötarkoitusta vastaava paneeli. Myöskin löytyy hienot telineet. Tässä meillä on kallistettava kaideteline, saa joka suuntaan, saa lukittua, hyvin jämäkän oloinen, eli varmasti pysyy paneelit sitten pois tieltä ja voidaan suunnata se just optimisti sitten sinne auringon suuntaan. Markkinoilla tietysti aurinkopaneeleita on koko liuta, ei ole mikään uusi juttu, mutta sitten taas kyllä laatu siellä tulee sitten aika äkkiä myöskin vastaan siinä, että se paneelin käyttöikä semmoisilla vähän halvemmilla paneeleilla, niin valitettavasti se on se muutama vuosi venekäytössä, ne on aika kovilla, niin sen jälkeen se virran tuotto kyllä heikkenee olennaisesti ja sitten se on uusittava. Kun sitten taas muutama kymppi enemmän, vähän laadukkaampi paneeli, niin se kestää sitten isältä pojalle. Unitekiltä löytyy monokristallipaneeleita, early entry mallit ja sitten jos ruvetaan tavallaan asennuspaikkaa miettimään, meillä on niin kuin rajallinen on se tila ja halutaan kuitenkin, että se paneelin kapasiteetti on wattimäärä, siitä ei haluta tinkiä, niin heillä on blackline, jolloin sitten niiden kristallien tai monokristallien sijoitteluun on kiinnitetty erityistä huomiota. Eli jos halutaan pienestä tilasta paljon tehoa, niin sitten mennään heidän vähän kalliimpaan siihen blackline-mallisarjaan. Mutta erittäin suoraviivasta on asennus aina niiden kanssa. Meillä löytyy Unitekiltä lataussäätimet, parikin erilaista eri tehosille paneeleille. Ja sitten mistä tykkään Unitekissä varsinaisesti itse ja kokeilinkin tänä kesänä, niin kaikki asennustarvikkeet on hyvin plug and play. Eli jos ei ole kokemusta aurinkosähköstä tai muuta, kuka tahansa onnistuu. Et voi laittaa väärinpäin ja heidän sivunsa on aika hyvä, eli jos sä lähdet hakemaan kokonaisuutta, niin sulla tulee lista, mitä tarvitset, veneen koon sinne ja muuta, niin tarvitset nämä komponentit ja kaikki löytyy tietysti Maritimin katalogista. Ja sellainen varoituksen sana vielä ehkä haluaisin tuoda julki, mitä itse olen nähnyt tuossa Saariston satamissa menneellä kaudella ja muuta, niin porukka aika monta kertaa käyttää sitä taipuisaa paneelia. Taipuisa sikäli, että se pystytään asentamaan johonkin pinnalle, mikä ei ole ihan tasainen, mutta kuitenkin tarkoitettu kiinteään asennukseen, niin niitä käytetään sitten heittopaneelina, eli laitetaan se väliaikaisesti johonkin kannelle ja muuta. Mutta siinä piilee pikku miina siinä, että vaikka se on taipuisa, niin sitä ei ole heittopaneeliksi tarkoitettu. Eli kun se paneeli elää ja muuta, niin se delaminoituu hyvin nopeasti. Eli siinäkin niin sitten käyttäisin ihan niin kuin avattavaa väliaikaispaneelia, mikä siihen on virallisesti tarkoitettu. Ja toinen, mitä porukka kysyy monta kertaa, että jos meillä on tietty wattimäärä siinä paneelissa, niin että voiko sitä ali- tai ylimitottaa tai muuta, niin sitä alimitottamista ei sillä tavalla kannata ehkä pelkää niinkään paljon. Sen takia, että vaikka mulla on 100 wattin paneeli, niin ei sieltä tule todellisuudessa sitä 100 wattia ulos, vaikka olisi kuinkakin aurinkoinen keli. Tietysti siinä tulee niin kuin paneelien erot myöskin siinä hinnassa, että toisesta 100 wattin paneelista saadaan huomattavasti vähemmän ulos kuin sitten taas laadukkaasta 100 wattin paneelista. Mutta se, että ei kannata laskea sitäkään sillä tavalla, että meneekö se sinne harvemmin, paneeli antaa kuitenkaan sitä täyttä virtaa. Ja varsinkin Suomessa, kun meillä on vähän pilvisemmät kelit, tämä kesä tietysti oli poikkeus, aurinkosähköä tuli aika mukavasti tuossa helteiden aikana ja muuta, mutta pääsääntöisesti ja sitten kun tulee vähän pilvisempää ja muuta, niin se wattimäärä jää pikkasen siitä luvatusta totta kai. Ja tämä Unitekki on meillä tällä hetkellä niin on myöskin kampanjatuotteena. Tulee olemaan myöskin ensi vuonna, eli sieltä löytyy paneelit, tarvikkeet ja on kaikki tarjoustuotteita myöskin ensi kaudella, eli Maritimin verkkokaupasta maritim.fi tai sitten meidän jonkun jälleenmyyjän kautta.